Kenttä ovat Vimpelissä pyhiä. Siispä tällä markilla, miksi sinä Mylläri jätit joukkueesi? No, siinä joukkueen sisällä kasvoi paineet aika korkealle ja siellä sanottiin vähän puolia ja toisiin ja mä ajattelin, että jos tää joukkuetta vähän rauhoittaa, niin mä jään sivuun. Miksi sinä sitten jäit pois? No ihan samasta syystä kuin Köpikin, että joukkueessa on ymmärrettyä jännitettä ja sitä täytyy purkaa tällä tavalla. Ja oikeastaan näihin joukkueisiin jännitteet on tullut tästä kylältä ja tästä ympäristöstä, että on odotettu liian paljon nuorta joukkueita liian nopeasti. Teillä ei siis keskenäistä skismaa ole vai mitä Mylläri? No ei mitään mahdottomia, että tietysti vähän sanallaan molemmat tällaisia tuliluontoisia ollahan, niin siinä tuli sanottua puolia toisiin ja vähän hermostuttiin, niin se meni vähän ehkä liian pitkälle. Täällä Pohjanmaalla on totuttu siihen, että riidat usein ratkaistaan noin niin kuin ronskisti ja pahimmassa tapauksessa ihan puukolla. Ei teidän ole sen tästä tarvinnut puukkohippasille ruveta. No ei ole, mutta meillä oli puntarit jo oli kädessä, että niillä oltaisiin ratkottu. Vimpeli polaa 42. kauttaan maamme pääsarjassa. Vimpelin veto on legenda, tuo saarikenttä on legenda. Pojat, onko nyt asia niin, että te haluatte tämän loppukauden varmistaa sen, että Vimpelin veto ensi vuonnakin pelaa maamme pääsarjassa? Vesa? Kyllä ehdottomasti, ja meillä on nuoria poikia siinä 6 A-poikaa, että kyllä me heille halutaan jatko varmistaa. Onko nyt kaikki kaunat joukkueen sisällä pois luettuja? Kyllä pitäisi olla. Ja nyt nämä huippupesäpalloilijat puristavat tässä kättä ja taistelevat vedon puolesta loppuun saakka.